Olemme Sari ja Arto, suomalainen pariskunta, joka toteutti unelmansa ja muutti pääkaupunkiseudulta Piemonten maaseudulle. Remontoimme yli 100-vuotiasta 664 taloa 450 metrin korkuisen kukkulan päällä Monferraton viinialueella. Haaveenamme on remontoida ja sisustaa talon pieni majatalo, keramiikkapaja ja tilausravintola sekä oma kuntosali. Puutarhassa unelmoimme hyötykasveista ja ehkä myös kanoista ja kaneista. Mukana matkassa ovat kissamme Uuno ja Tähkä. Kanavallamme seuraat arkeamme Italian maaseudulla. Tervetuloa mukaan! Tämmöstä täällä. Olisi vanhoja antennejakin. Siinä on nettihommia, mitä pitäisi nyt tänään sitten laittaa vähän uuteen uskoon. No ei ole ihan ehkä nettiasentojen jäljiltä siinä kondiksessa kun toivoin. Ajattelin tuohon pylvääseen tökätä kiinni. Ja ideana on, että nyt sitten voi suoraan tuolta tuosta laitteesta antaa sitten virtaa noille langattomille reitittimille. Niin se vähän helpottaa sitä hallintaa ja setupia. Tollanen boksi. Olisiko se sitten ehkä? Ehkäpä pukataan se tuohon kiinni, niin nähdään suunnilleen se kohta. Tai ehkä ennen sitä, niin tässä mä katsotaan noita johtojen sisääntuloja. Siinä olisi nyt vähän reikää. Sitä tulisi nyt tähän aika korkealle. Se vielä mahtuisi tuohon tämän virtalähe. Täällä on siis virtalähe, aika iso mätikkä. Tää pistää 120 wattia virtaa tonne sitten noita verkkokaapeleita pitää. No joo, ei mikään kaunistus, mutta jospa se kelpaisi. Tyttäret huutelee, että wifi vissiin katkesi. No niin se katkesi. Niinhän se katkesi. Pitäisi sitten katsoa, että verkko toimisi. Noi on ne, mitkä menee sitten tonne tavallaan noihin seinärasioihin tuolla sisällä. Ja nyt toi yksi menee tonne suoraan tonne loma-asuntoihin. Sinne tulee sitten enemmänkin jossain vaiheessa. Mutta nyt näyttäisi homma toimivan. Tsekataan vielä, että täällä on kaikki kunnossa. Ton näköinen kapistus. Ehkä sekin on vähän kyseenalaista, että kannattaisiko sen olla täällä. Täällä on vesihanoja ja muita, niin pikkusen ehkä ihmettelen, mutta it is what it is. Perhana, täällä on lamppu. Sen olisi tehnyt aiemmin.
Sitten pitäisikö me kurkata tän ulos. Siellä melkein näkyy vuoret. No itse asiassa kyllä nyt jollain tavalla näkyykin tästä. Sieltä on yksi tiili tippunut. Tuolta savupiipun pohjasta. Kaikki suurin piirtein kunnossa, niin laitetaan luukku kiinni. No niin, tulisikohan joku auttaa mua, niin mä pääsisin täältä pois. Joo. Saa varovasti se sinne ja älä tipu. No siinä ja tuossa. Nyt sä oot siinä ihan... Joo. Ei oo häävin kokoinen luukku. Suomeen. Semmonen leipuri. No niin, sittenkö mennään? Sitten mennään. Sitten mennään. Täällä lentokoneessa. Hyvä. Erikoinen päivä, kun helikopteri laskeutui tuohon lähipellolle. Se kävi tuolla itse asiassa tuolla mäen päällä tai kukkulan päällä ensin. Laskeutui sinne ja nyt sitten laskeutui tuohon. Lenteli vähän aikaa tässä ympäriinsä. Kauhea melu. Tulin kattoo sitten tuohon laskeutui. En tiedä mikä siellä on käynnissä. Onko oikea tilanne vai joku harjoitus. Eipä sitä tiedä. No nyt se ainakin laittoi moottorit pois hetkeksi. Helikopteri on siellä ja tosi komea päivä. Harmi, että ne on sähkölinjat. Tai puhelinlinja on tuossa eessä, mutta nyt näkee kyllä
todella nätisti noin vuoret. Niin, Pepe siellä haukkuu. Pitkä se oli se helikopteri siinä, mutta nyt ne sitä käynnistelee. En nyt jäänyt katsoa mitä siinä tapahtui. Jospa siihen saatiin homma hoidettua, mitä ikinä ne olikaan tekemässä. Kyllä huikea keli. Joulukuun loppu ja parikymmentä astetta varmaan tässä reilu tässä auringossa. Saisi kohta ottaa varmasti paittaa pois. Tai pitkä hiasta nyt ainakin. Päivä ollut työmiehet purkamassa ja mitä nyt heti huomasin tosta, niin tästä on leikattu toi tolppa pois, eli tätä on vähän helpompi sitten tulla tohon pihaan autolla, kun puuttuu toi tolppa tosta. Se on ennen ollut aika ahas, nyt siihen mahtuu paremmin. Mitä katoin, niin ainakin siellä oli portaat lähtenyt. Ne purettiin pois ja tossa on jotain muitakin asioita, mitä on otettu ulos. Muun muassa se paneeliseinä lähti nyt tänään. Ja sitten koko päivä on ollut metsurit täällä tontilla. Nyt en tiedä kuuluuko tuo moottorisaha ääni meidän tontilta vai jostain muualta. Tää nyt alkaa olla kohtuu ok. Tuolla vielä kaatuu jonkun verran puita tuolla toisella tontilla. Ehkä me käydään kattoon siellä. No niin, tähkäkin tuli. Tuutko mukaan, niin käydään kattoon vähän mitä täällä on tapahtunut. Tässä ei kyllä autoa enää näkynyt. Saattaa olla, että muuallakin tehdään noita puuhommia. Lämmin ja aurinkoinen päivä, että on ollut ihan hyvä tehdä. Kävin päivällä kattoon ja silloin jo oli ihan kohtuullisen hyvin raivattu. Tässä on vielä muutamia juttuja, mitä on sovittu, että puutarhurit tekee. Ainakin tästä tää kuollut puu lähtee ja tuolta muutamia kuolleita puita kaadettu pois. On se kovaa hommaa. Nyt sitten huomenna tulee todennäköisesti, tai he tulee vielä niinku tekemään hommia päiväksi. Sen jälkeen mä uskon, että kaatotyöt on tehty tai raivaustyöt. Ja sitten on oikeastaan tuo silppuaminen seuraavaksi. Ja sitten meille jää tehtäväksi todennäköisesti kannella nuo rungot tonne omalle pihalle. Varmaan helpoin alakautta tehdä sitä ja no niistä tulee sitten aikanaan ihan polttopuuta kun ne kuivaa.
Osa oli vähän laho-olosia, en tiedä tuleeko niistä oikein mitään, mutta on se kova homma. 8 aamulla kaverit oli jo täällä ja nyt sitten lopettelevat varmaan, kun aurinko laskee. Vähän vielä näkee jotain, mutta ei enää kovin pitkään. Tänäänkin on vuoret näkynyt tosi hienosti. Nyt on vähän sumua, mutta aiemmin aamulla niin oli kyllä tosi hienot maisemat. Tästä tulee kivaa tästä toisesta pihasta. Niin tää on ihan hienolla paikalla ja tää on vähän tämmönen loivempi ja tossa on tommoista tasaistakin osuutta, niin tosi kiva. Sitten tässä olisi tämmöistä muuria, mitä voisi korjailla, kun olisi aikaa ja taitoa. Niin. Tai sitten me otetaan joltain muratorilta. Ostetaan palvelua. He sais siistiä tämän ja laittaa. Katsotaan miten on intoa ja osaamista ja aikaa. Eipä mulle näköjään tullut kissat kaveriksi. Vähän ehkä jo nälkäisen oloisia kavereita, niin ehkäpä me annetaan ruuat ja ne lähtee nukkumaan. Nonkuminen kuuluu, mutta kissaa ei. Siellä minä kuulin sinut. Joo. Minä kuulin sinut. Minä kuulin sinut. Alkaisiko se olemaan? Ruoka-aika, joo. Ikkunaluukut on nosteltu pois. Nää lähtee sitten kierrätykseen. Tällainen lämpöpeitto. 17 astetta. Ihan kaunis auringonlasku tänään. Näkyy mukavasti tonne laaksoon. Nostin tuohon nuo metsureitten. Niillä oli jäänyt edelliseltä kerralta vähän tarvikkeita, niin jospa ne nappaa sen nyt mukaan sen, niin kuin häipyvät. Tultiin kissojen kanssa vähän tsekkaamaan, miltä näyttää tontti. Todennäköisesti siellä vähän vielä on tehtävää, mutta varmaan näyttää jo aika paljon paremmalta. Tänään noi puutarhurit kuljetteli sellaisella telaketjulaitteella. En tiedä mikä se oikein oli, tommonen puutarhatraktorin tyyppinen. Noita puita tonne meidän toiselle pihalle ja siihen seinän viereen tai muurin viereen kuivumaan. Jonkun verran sitä oli, todennäköisesti jonkun verran vielä jäljelläkin. Voidaankin olla katsomassa miltä tää näyttää. Nyt on uuden vuoden aatto. Vähän kylmempi keli, aurinkoinen toki, mutta jonkun verran pakkasta esimerkiksi yöllä ja ehkä vähän tommoista kuuraa ja varjoisella puolella ei kovin montaa astetta, mutta auringossa sitten taas on aika lämpöistä. No niin, miltäs täällä alkaa näyttämään? Eihän tätä tunnista samaksi tontiksikaan. Ei selkeästikään vielä sitä haketuslaitetta käytetty, vaan tänään olikin se laite, millä ne ajeli, niin oli sitten semmoinen niin kuin enemmän siirtolaite. Että sellaiset puut tai rungot, mitkä ei siitä silppurista läpi mene, niin on nyt sitten pätkitty ja siirretty suureksi osaksi. Ja nyt on jätetty tämmöisiä nättejä kasoja tähän, mistä pystyy sitten, mä en oikein tiedä miten se toimii. Todennäköisesti se toimii niin, että se ajetaan näitten yli.
Katsotaan, onko meillä yksi juttu, mikä nyt on vielä tekemättä todennäköisesti. Käydään katsoa. On se, että tuolla on se pääsy tuonne meidän tontille. Menisi tätä polkua pitkin, mutta se oli jo vuosia sitten kasvanut umpeen. Näköjään nekin jo puutarhurikki on mennyt tästä nyt sillä laitteella sitten. Ja ideana toki olisi, että jatkossa pääsisi täältä polkua pitkin kulkemaan tonne alatontille. Se on mukavampi ja turvallisempi, mutta vaatii nyt kyllä vielä todennäköisesti vähän hommia. Se on melko ryteikkö. Mä oon aloittanut itse raivaamista, mutta mä luulen, että se käy vähän kätevämmin näillä ammattilaisilla. Siitä on siis sovittu, että se aukastaan tää, että tänne pääsee kulkemaan. Täällä on ollut joskus tämmöstä muuria, mutta nyt se on kyllä tullut osaksi alas. On täälläkin raivattu tätä itse asiassa jonkun verran. En mä tiedä, oliko niillä sitten ajatus, että ne vaan puskee läpi tosta ja jyrää ton kaiken. Tästä näkee, niin paljon on tehty hommia tässä tontilla. Tämähän tulee tosi kiva. Tämmönen puutarha-alue. Tuohan tänne. Niin. Onko siellä ollut traktorit koko päivä hommissa? Mikäs sinua pelota? Jännittääkö sinua joku? Tää jää tämmönen puukuja. Mutta tästäkin näkee, että raivausta on tehty. No niin, jos mennään vielä pikkusen eteenpäin. Niin täälläkin on tehty. Tästä on häipynyt aika paljon noita puita. Tuossa oli yksi pystyyn kuollut puu, mistä on nyt enää vaan toi kanto jäljellä. Ja sitten siellä mäellä oli paljon semmosia ihan kelottuneita puita. Ja ne on nyt katkottu ja rungot tuotu tähän alas ja viety sitten jo tuonne laitteella eteenpäin. Oliivipuu on, sitä on vähän leikattu, ei ihan älyttömästi, mutta jonkun verran. Ja sitten tätä muuta roskaa on tähän sitten tuotu, joka menee sitten sinne silputtavaksi. Ja oliko tuo löytynyt tuo letku Kela jostakin vai mistähän siinä on kyse? Se on hyvin voinut löytyä jostain. Tossa on siis tommonen vesipiste. Näköjään myös löytynyt noita vanhoja suojaverkkoja, mitä joskus näillä puilla ilmeisesti on ollut. Mutta enpä oo semmosia huomannut, ne on varmaan ollut tänne maahan tamppaantuneena. Nyt sitten kun ovat raivanneet tästä on ajettu nurmikkokin, niin on sitten löytynyt, on nostaneet pois tieltä. Täältä on kauniit maisemat tänne kukkuloille ja laaksoon. Ja vuoretkin näkyy sitten kirkkaammalla päivällä. No niin, tähkä, suuri saalistaja saapuu. Mitä meinaat pyytää meille iltapalaksi? Tuttu? Tule. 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 Niin. Tulit meidän kanssa, onpa kivaa.
Tällä tontilla täytyy tosiaan tehdä vielä vähän hommia, mutta voiton puolella sanoisin, että tämäkin touhu on. Nämä oli ennen aivan noitten köynnösten peitossa. Ehkä osa on vieläkin vähän köynnöksissä, mutta on kyllä paljon parempi kuin aiemmin. Ja tänne on tehty vähän nyt niinku reittiä. Tääkin oli ennen ihan kasvanut umpeen. Tätä on nyt käytetty sitten kuljettamaan sitä puuta. Vähän on liukasta ollut, mutta tästä ne on kaverit tullut. Ja hyvää kuntoista porukkaa. Ja siihen on sitten lastattu. On kovastikin. Ja sieltä tulee meidän kissimirritkin. Hyvältä kyllä näyttää. Jees, en tiedä näkyykö sinne mitään. Nyt on uuden vuoden aatto ja kello lähestyy 12, niin takana olevassa kaupungissa Akuitermessä varmaan alkaa nyt sitten ilotulitus. Ja tulin tähän vähän kuvailemaan sitä, jos siitä saisi jotain. Vielä 10 minuuttia, niin on keskiyön. Ei vielä ole oikeastaan kauheasti missään suunnalla paukkunut. Mutta hyvää uutta vuotta. Kiitos, että olit mukana. Tilaa kanava, jos haluat jatkaa matkaa meidän kanssa. Ja kerro kommenteissa, mikä oli sun suosikkikohta videosta. Kiitos. Miettucelli, unelma elämä Piemontessa.